Sikurin, tupakan, laivojen ja puuteollisuuden kaupunki Pietarsaari on nyt myös asuntomessukaupunki. Täällä Pietarsaaressa on toteutettu monen suomalaisen unelma ja tuotu asunnot meren rannalle. Ja mikä parasta, Ristikarin asuntomessualue on aivan keskustan tuntumassa. Kaupunkihan ei ole tästä kuin vajaa 2 kilometriä ihan ydinkeskustaan, että muut palveluthan löytyvät vielä siltä väliltä. Siinä on kouluja ja kauppoja tuossa välilläkin, että ei tarvitse mennä edes keskustaan täältä, jos ei halua. Pietarsaaren asuntomessut ovat siis vahvasti meripainotteiset. Asuntomessuilla tuntuu olevan periaatteena se, että jokainen alueen asukas pääsee nauttimaan meren läheisyydestä ja meren tarjoamista mahdollisuuksista. Merihän antaa tälle kauneuden tälle paikalle ja se on tietysti jokainen, joka tuosta portista sisään tulee ja tulee tähän aukiolle ja näkee tämän meren ja purjeveneet tuossa seilaamassa, niin huomaa, että asuntoalue on todella kauniilla paikalla. Ja se, että nämä kerrostalot ovat tässä rannassa ja pientalot tuolla metsikössä, niin se on tietysti herättänyt kovasti kysymyksiä, mutta sillähän on ihan selvä selitys, että ranta on haluttu jättää kaikkien käyttöön, jolloin tontteja ei ole vedetty tuonne pientalotontteja rantaan saakka. Tänne Pietarsaaren asuntomessualueelle on rakennettu 21 pientaloa ja 4 pienkerrostaloa, joista yksi on tämä Rakennus Oy Forströmin urakoima Asunto Oy Fregatti. Tämä on meillä ensimmäinen asuntomessukohde ja täytyy todeta, että kun nämä asuntomessuajatukset lähti liikkeelle Pietarsaaressa, niin oltiin hyvin skeptisiä tähän messuun, mutta nyt kun tänä päivänä katsoo, niin erinomaisen hyvin onnistunut ja tämä kohde on myös meillä ollut hyvin mielenkiintoinen ja mielestäni onnistunut hyvin. Asunto Oy Fregatti on näistä kerrostaloista suurin. Siinä on kaikkiaan 22 asuntoa ja sen kerrospinta-ala on 1503 neliömetriä. Kiinteistöyhtiön omistaa Pietarsaaren kaupunki. Eli kysymyksessä on vuokratalohanke, jossa näillä vuokralaisilla on oikeus lunastaa tämä itselleen 2 vuoden kuluttua. Tämä on erittäin edullinen kohde, eli tämän kokonaisrakennuskustannukset on 7 750 000, joka tekee 5156 markkaa per neliö. Tämä sisältää rakennustekniset älvi- ja sähkötyöt. Eli oletan, että 2 vuoden päästä, kun nämä vuokralaiset lunastaa näitä asuntoja, niin lunastushinta tulee todennäköisesti olemaan jossain 6500 markan paikkeina. Tästä torin alueesta järjestettiin arkkitehtikilpailu, jonka voitti pietarsaarelainen arkkitehtitoimisto Ilmari Heinonen. No minusta kohde on erinomaisen hyvin suunniteltu. Tämä on semmoinen sivukäytävä talo ja hissi on tässä keskellä taloa. Ja porrashuone ja hissi ja siitä syötetään sitten näitä sivukäytäviä pitkin ihmisiä näihin asuntoihin. Ja sitten toisella puolella on joka asunnolle sitten oma parvike. Ja mikä parasta, asunnosta on upeat näkymät merelle. Talon urakoinut Rakennus Oy Forström on perustettu vuonna 1979. Se työllistää noin 100 työntekijää ja toimii asunto- ja teollisuusrakentajana Pietarsaaren ja Kokkolan seudulla. Täällä Pietarsaaren asuntomessuilla on monipuolista pientalotarjontaa. Lähes kaikki erilaiset vaihtoehdot on esillä. Nämä kastellitalot tehdään paikan päällä, kappale tavarasta, niin sanotulla priikat-menetelmällä. Se mahdollistaa tämmöisen täysin vapaan suunnittelun ja ei ole mitään niin kuin rajoituksia, että minkälainen se talo on. Voidaan lähteä ihan puhtaalta pöydältä tai sitten ihan jonkun. Meillä on tosi laaja mallisto, jossa löytyy kyllä hyviä pohjaratkaisuja valmiiksi. Tällaisella rakennustavalla on useita etuja. Muun muassa oman työn osuus voi olla huomattava. Tässä voidaan rakentaa talo aika pitkälle itse. Eli tulee tavara tiettyyn määrämittaan katkottuna ja itse on helppo siitä rakentaa hyvän rakentamisen ohjekirjan mukaan. No toinen on sitten se, että perinteisesti kun pidetään, että paikalla rakennettu talo on tiivis. Eli siinä ei ole mitään saumakohtia. Saadaan tiivis, elämätön, saumaton rakenne. Ja
Lisäksi kun se talo tehdään paikan päällä, niin se on yksilöllinen, koska se tehdään aina sille perustukselle, mikä siinä on. Ja se on joustava, koska voidaan ottaa kaikki, periaatteessa kaikki muutokset voidaan huomioida. Pusteli-keittiöt kuuluvat myös Harjavalta-yhtiöihin ja ovat markkinajohtaja Suomessa. Mitä tänä päivänä keittiöihin on tullut, on tullut uudelleen nämä värit. Eli meilläkin tässä talossa on nämä niin sanottu vanha vihreä ja sekoitettuna kirsikkapuu, petsattu pyökki on tässä toisena. Eli värit on tullut todella uudelleen ja lisäksi tämä ekoajattelu, eli jätteille lajittelut. Tähän nyt tällä kertaa, kun lähdin keittiön ratkaisua hakemaan, niin minulla oli hyvin tärkeä luonnollisesti ulkonäkö, eli keittiön malli. Ja siksi toiseksi laatu on minulle ollut tärkeä, koska kyseessä oli nyt tämmöinen 1930-luvulla rakennettu talo, johon piti saada nimenomaan siihen henkeen toimiva ja sopiva keittiö. Ja sen takia päädyin tähän puusteliratkaisuun. Että jos ihan oikein lähdetään omakotitalon suunnittelemaan, niin keittiökalustus ja nämä pitäisi suunnitella ensin. Sen ympärille sitten ruvettaisiin miettimään, mikä on minun keittiö, mitä minä siihen haluan. Sen ympärille ruvetaan pyörittämään seinät, jolloin saadaan oikeaan paikkaan vesipisteet ja sähköpistokkeet. Lehden tehtävähän on palvella lukijoitaan ja Avotakka, joka on sisustuslehti ja tällä hetkellä vielä ainoa alan lehti, niin sen tulee tarjota sisustusratkaisuja, ideoita ja vielä mahdollisimman monen makuun sopivia ideoita. Tämä täystiilitalo on asuntomessukohde numero 20. Sen sisustuksen on suunnitellut ja toteuttanut Avotakka-lehti. Se, että me nyt tällä kertaa päädyimme tähän taloon, perustui siihen, että täällä oli kaikki edellytykset näyttää sekä lehden sivuilla hyvältä, että sitten täällä itse paikan päällä livenä. Asuntomessut on järjestetty nyt 25 kertaa. Avotakka-lehti on ollut ideoinen mukana joka kerta. Kaiken lähtökohtahan tietysti on se, että sen asujan pitää viihtyä siinä, missä minkä hän on rakentanut siihen ympärilleen. Ja se, että mä sanoin, että pitää lehdessä näyttää hyvältä, niin mikään semmoinen tavanomainen, semmoinen lattea ei näytä lehdessä hyvältä, vaan sen pitää pikkusen niin kuin jopa ampua yli erottuakseen. Ja tässä nimenomaan niin näin tapahtuu. Mä ainakin yritän selvittää aina sen talon luonteen ja hengen, niin kuin tässä tapauksessa on kyseessä nyt tiilitalo ja voimakkaita materiaaleja ja väritkin on suhteellisen vahvoja, niin kuin nyt tässä tiilitakassa esimerkiksi, niin mä lähdin siitä sitten, että se, tämän sisustuksen täytyy ehdottomasti sopia siihen, että mitään pikkusievää tai imelää tai semmoista nättiä tässä ei oikeastaan voi olla, että vaikka esimerkiksi kukkasohva mua miellytti, niin tämä, jossa istun, niin tämä on kuitenkin tehty tällainen voimakkaasti ja reteesti ja värit on tällaiset vahvat. Tällä hetkellä nyt suositaan tietysti paljon vanhaa, koska ihmisten rahat ovat vähissä, niin mielellään etsitään kirpputoreilta vanhaa ja omista lapsuuden kodeista ja yhdistellään niitä sitten nykyaikaiseen asumiseen. Nyt 50-luvun henkihän on tällä hetkellä aika semmoinen voimakas trendi, jos nyt niin voisi sanoa, että tässähän on sitä henkeä just, että ne sopii näihin tiilimateriaaleihin. Et itse asiassa mietin tätä aika kauan, tätä väritystä, että se muhi mun päässä monta kuukautta. Kun mä sitten löysin tämän kankaan, niin siitä se lähti niin kuin purkautua tämä koko väritys muutenkin. No oikeastaan tämä on se semmoinen, minkä mä kuvittelisin semmoisen perheen lököttelypaikaksi, kun tullaan koulusta tai töistä, niin tähän löhähdetään. Ja tässä sitten jos tuolla TV-nurkassa, joka on vähän niin kuin intiimimpi ja suljetumpi, siellä sitten voi katsoa televisiota, mutta tässä näkee takan ja tässä näkee jonkun perheenjäsenen, kuka ehkä tekee ruokaa siellä ja sitten näkyy vielä ruokailutila tuolla. Tämä on jotenkin semmoinen kokoava ja kiva paikka, kun sulla on niin kuin ote kaikista tiloista suunnilleen.
näissä, mä oon aina vaivannut tai pitkään vaivannut näissä asuntomestotaloissa se, että näissä on semmoisia kikkailuja, näkee hirveästi ja muoteja ja just sellaisia erkkereitä ja kulmauksia. Ja tämä parvihan tuli jossain vaiheessa, että joka talossa piti olla parvi, ne oli mitä älyttömimpiä. Sitten mäkin jo ensin parahdin, kun mä ajattelin, että voi ei, tässäkin on parvi, miten se taas sisustetaan, koska ihmiset ei osaa käyttää niitä yleensä kuitenkaan. Ja se on jotenkin sellainen muotihuone, joka sitten pitää olla, ja sitten se jää esimerkiksi varastoksi, jos on pahvilaatikoita tai mitä siellä nyt sitten on muka joku askarteluhuone, jos ei kukaan koskaan askartele ja tämmöistä. Niin toi mun mielestä nyt oli oikein hyvä idea, että mä olen oikein ylpeä tästä ajatuksesta. Joo, se on aika lempeä, kun se on tämmöinen. Niin se oikeastaan lähti tuosta tiiliseinän keltaisesta ja sitten mä halusin jatkaa sitä tiilen keltaista, mutta kevyemmin seinissä. Ja sitten ne maalattiin tällä uudella laseratekniikalla, eli semmoisella, se on niin kuin semmoista maalin hidastuttaja-ainetta, mitä sekoitetaan maaliin ja sitten sitä voi käsitellä aika pitkään, jolloin sä voit kuvioida siellä. Ja siitä sai semmoisen aika kivän keveän taustan ja sitten taas nuo metallikalusteet, mitä me siellä on niin kuin käyttänyt sisustamisessa, niin ne taas edustaa sitä voimaa ja vahvuutta. Ja taas puulajina toi koivu, niin se taas on sitten semmoinen suomalainen hyvä vahva puu. PR-talo Meritähti on asuntomessujen kohde numero 22. Pitkälti Saksan ja Keski-Euroopan markkinoille suunniteltu Alavieskan puurakenne Oy:n elementitalo on saanut ulkopinnoitteekseen rappauksen. No sitä perisaksalaista on tämä rappausverhous. Ja niin ikkunasmyykit muun muassa täytyy olla ilman muuta rapattuja. 1,5-kerroksisuus ja Saksassa on ihan tarkalleen määritelty ulkoseinä korkeus ja asteen tarkkuudella kattokaltevuus, joka Suomessa saa vaihdella. Eli saksalainen messuvieras löytää kyllä tästä sen saksalaisen talon, mutta kuitenkin tälle päämassalle, suomalaiselle messuvieraalle, tämä on niin perin suomalaista. PR-taloja valmistuu tänä vuonna 400 kappaletta. Tuosta määrästä yli 50 taloa menee Saksaan ja Keski-Euroopan markkinoille. Tämähän on ulospäin ihan niin kuin kivitalo. Se ei poikkea miltään osin kivitalosta. Ja sisältäkään ei voi tietää, että onko kysymyksessä puu vai kivitalo. Tästä pinnoitteesta on vuosikymmenen kokemuksia ihan Etelä-Euroopasta, Keski-Euroopasta ja Suomesta. Ja tätä on käytetty pääasiassa korjausrakentamisessa vanhoille kiviannespinnoille asennettuna tämä Finexterin erikoisrappaus. Ja tämä maahantuojan lupaus on kyllä se, että tämä materiaali tulee kestämään nämä merenrannan säävaihtelut. Vaikka Alavieskan puurakenne Oy pyrkiikin tällä ratkaisulla lisäämään Keski-Euroopan markkinoita, on tämä talo suunniteltu nimenomaan suomalaisille näille asuntomessuille tulevien asukkaiden tarpeiden mukaan. Anja ja Aulis halusivat selkeästi 1,5-kerroksisen ratkaisun, joka taas sopii oikein hyvin Saksan markkinoille. Sen lisäksi heillä oli hyvin selkeä huonejärjestys ala- ja yläkerran suhteen. Ja lisäksi vielä kiviainespintainen ulkoverhous. Tämä idea syntyi lähinnä asiakkaiden Anja ja Aulis Tiittasen toiveista ja lisäksi meidän arkkitehtimme Jorma Hilliahon toiveista ja kynästä. Asiakkailla oli toiveina tähän taloon tiiliverhous. Ja sitten löytyi tämmöinen vaihtoehto, että voidaan tehdä täysin kivitalon näköinen talo ja päädyimme sitten tähän rappausvaihtoehtoon. Ulkoseinän rappaus tuo automaattisesti mukanaan 5 cm lisäeristyskerroksen. Aivan juuri näin. Tässä on meidän vakioelementti, jossa on 20 senttiä eristettä tuolla ulkoseinissä ja sitten tällä villalla saadaan tämä 5 cm vielä lisää eristettä tuohon rappaukseen alle. Me lähdettiin siitä, että otetaan kaikki tai ei mitään. Eli otetaan se riski, että näytetään erilaista ratkaisua. Ja tähän 1920-luvun tyyliin
päädyin, kun ajattelin Anjan ja Auliksen varhaislapsuutta, jolloin he ovat leikkineet hiekkalaatikolla. Niin silloin oli kaupunkilaistalot tämän näköisiä ja pääosin rapattuja. Myös talon sisustus on 20-lukua. No halusin, nyt kun kysymyksessä on eläkkeelle jäävä pariskunta, jonka kodiksi tämä tulee, niin halusin myöskin sisällä toteuttaa tätä hyvin pelkistettyä 20-luvun tyyliä tai siihen ulkonäköön sopivaa sisustusta. Eli sieltä on kaikki tämmöiset ylimääräiset rekvisiitat jätetty pois. Siellä on paljon yksityiskohtia siltä aikakausilta, pienine ikkunoineen, kaakelitakkoineen ja niin edelleen. Me pyrimme, että sieltä henkii tämä sen ajan aikakausi tuolta sisältä. Liekkö tässä maailman pienin sauna? Kokonsa nähden ainakin monipuolisin. Saunadus Finland Oy on kehittänyt tämän uuden tuotteen, joka sopii vaikka kerrostaloon kylpyammeen paikalle. Kerrostaloasuntoihin hirveän usein halutaan rakentaa sauna, mutta ei saada rakennuslupaa ja tilat on hyvin pienet, niin haluttiin antaa markkinoille semmoinen sauna, mikä mahtuu. Sauna ei vaadi erillistä rakennuslupaa. Ja vaihtoehtoja on useita. No se edellyttää ainoastaan sopivan kokoisen tilan, eli 143 senttiä on pituus ja 90 syvyys. Tässä normaalimallissa, mutta pienempääkin saa ja isompaa ihan miten haluaa. Ja ei se vaadi mitään muuta kuin että töpseli vaan seinään, niin se on siinä. Sauna toimitetaan elementteinä ja sen voi kasata vaikka itse. Se voidaan valmiiksi asentaa, jos halutaan, mutta se on ihan helppo itsekin asentaa. Saa asennusohjeet mukaan ja teemme vielä asennusvideonkin. Että tunnissa pystyy asentamaan. Siinä on 4 elementtiä, siinä on pohja-alla, sitten on 2 seinäelementtiä ja katto. Se on ihan yksinkertainen, ei vaadi mitään kytkentää, kaikki kytkennät on tehty valmiiksi. Sauna on todella monipuolinen. Se muuttuu helposti suihkutilaksi tai vaikka turkkilaiseksi saunaksi. Sauna on nyt ensimmäistä kertaa esillä täällä Pietarsaaren asuntomessuilla. Erittäin positiivista on ollut suhtautuminen. Ihmiset on vähän hilpeitä ensin ja sitten kun kerromme idean, niin huomaat kuinka järkevää se on. Ristikarin asuntomessualueella on toteutettu useita erilaisia vaihtoehtoisia rakennusten energiahuoltoon liittyviä ratkaisuja. Esimerkiksi pienkerrostalot lämmitetään vedellä, johon energia on kerätty läheisen jätevedenpuhdistamon vedestä. Kiinnostus suurelta yleisöltä on selvästi tullut myös näitä energiamuotoja kohtaan. Ja se on tietysti aina ilahduttavaa, että näinä aikoina kaikki tällaiset uudet asiat otetaan vastaan, ei vain asiantuntijapiireissä, vaan myös ihan tavallisen kuluttajan keskuudessa. Nämä kerrostalothan tässä lämmitetään meidän jäteveden puhdistamolta talteen otetusta jätelämmöstä. Meidän jäteveden puhdistamo sijaitsee tuossa 600 metriä tältä alueelta pohjoiseen päin. Ja tälle alueelle on toteutettu lämpöpumppu periaatteella toimiva kaukolämpöratkaisu. Niin se on ollut yksi sitten täällä energiatalo, matala energiatalo, on ollut varmasti ihan suuren mielenkiinnon kohde. Nämä Myyräsöhyys-talot on valmistettu huippumodernissa VP Trend House Oy:n tuotantolaitoksessa Oravaisissa, jossa kaikki tuotantomenetelmät ovat automatisoitu täydellisesti. Me emme käytä vasaraa eikä sahaa siellä tuotannossa enää, vaan meillä on robotit, jotka naulaavat ja kiinnittävät kaikki. Tietokoneita käytetään jo suunnitteluvaiheessa, näin päästään millimetritarkkuuteen. Tämä sama millimetritarkkuus säilyy tuotannossa koko ajan.
hyöty on siinä, että talo tulee tiiviksi. Siellä ei ole minkäänlaisia mahdollisuuksia, että tulee niin kuin vetoa. Kun seinä tehdään millimetritarkkuudella ja huolehditaan vielä siitä, että rungossa ei ole kylmä siltoja ja että eristettä on riittävästi, syntyy energiarunko. Ensiksi siellä on 24 cm eristettä, mutta sitten tämä puurunko ei ole täydellistä puuta ulkoseinästä sisäseinän asti, vaan se on katkaistu. Että katkaistaan myöskin tämä kylmä silta. Ja sitten mittatarkkuus on plus miinus 1 mm. Plus miinus yksi. Ja se tarkoittaa myöskin, että tämä tulee tiiviksi talo. Ja siellä kaikissa niin kuin saumoissa käytetään myöskin kumitiivistä, joka elää puun kanssa. Kun energiarunko saa 7 sentin lisäeristeen, syntyy tällainen matala energiatalo. Se alkoi siitä, että VTT halusi niin kuin rakentaa tai olla mukana rakentamassa semmoinen matala energiatalon tutkimusta varten. Ja silloin he olivat mukana valitsemassa talon niin kuin toimittaja. Ja he halusivat semmoinen toimittaja, joka oli niin kuin, jolla oli mukana vakiotuotannossa tämmöinen niin kuin seinärunko. Ja me olimme ainoa Suomessa, jolla on tämmöinen niin kuin vakiotuotanto. Normaali rakentamisessa tällainen energiarunko, jossa on 24 cm eriste, riittää aivan mainiosti. Meillä on, jos puhutaan niin kuin teknisistä asioista, semmoinen Q-arvo, joka on 0,17. Ja se on erittäin niin kuin hyvä Q-arvo tämmöiselle seinälle. Ja kun ajatellaan, että käytetään, sanotaan, noin puolet, mikä on tavallisessa talossa käytetty energia, kokonaisenergia meidän taloissamme, niin kyllä säästetään aika paljon 10 vuoden aikana. Keittiö on kodin tärkein huone. Ja keittiöt tuntuvat kiinnostavan myös messuvieraita. Tässä Myresjöhyys-talossa on tanskalainen HTH-keittiö. Tänä päivänä odotetaan aika paljon sellaisia kivoja ratkaisuja, niin kuin asiakkaat sanoo. Tai aika paljon annetaan vapaat kädet. Et heillä on karkeasti suunniteltuna, että minne astianpesupaikka tulee, lieden paikka ja näin. Mutta sitten he toivoo jotain kivaa, sitä silmänruokaa. Ratkaiseva tekijä keittiökalusteita hankittaessa on myös toimitusten nopeus. Nämä kalusteet tulevat Tanskasta 3 viikossa. Tätä tilaukset tehdään ATK:lla. Asiakas tulee sisään hyväksyttyjen kuvien kanssa. Me siirrämme tilauksen heti koneelta Tanskaan, joten tämä mahdollistaa sen nopean toimitusajan. Kodikkaassa keittiössä on runsaasti säilytys- ja työskentelytilaa. Tämä keittiö on suunniteltu asiakkaan tarpeiden mukaan. Keittiö on saarikeittiö, jossa keittotaso on keskellä lattiaa. Kaapin rungot ovat harmaat ja kaapin ovet ovat pyökkiä. Valkoinenhan on vieläkin mukana. On ollut monta vuotta ja on vieläkin. Mutta nyt on sitten tulossa nämä kirkkaat värit, punaista, sinistä, vihreätä ja tällaista. Mutta kokonaista keittiöitä ei väritetä, vaan sitten useimmiten laitetaan yksi laatikosto, pelkkä lasikaappi punaiseksi tai yksi hylly ja niin edelleen. Tässä on esimerkiksi ovimallina on pyökki, joka on luonnonmateriaali ja se on erittäin tuttu ja turvallinen. Se tulee kyllä tulevaisuudessakin olemaan mukana. Puumateriaali. HTH-keittiöissä kaappien etureunat ovat umpipuuta. Ja saranat ovat erikoissaranat, joiden kääntösäde on 180 astetta. Jokaisessa messualueen omakotitalossa on puulämmitteinen uuni. Perinteisiä energiatuhlaavia avotakkoja rakennetaan kuitenkin entistä vähemmän. Tilalle valitaan mieluummin tällainen takkauuni, joka on paitsi sisustuksellinen elementti, niin myös tehokas ja luonnonystävällinen lämmön lähde. Nämä takkauunit ovat Turun uuniseppien käsialaa.
Messualueen 9. talossa on 11 uuniseppien pystyttämää tulisijaa. Tämän hetken takkavalikoima on todella laaja. Jokaisen ratkaisuun löytyy useita vaihtoehtoja. Pinta voi olla esimerkiksi graniittia, kaakelia tai vaikka tällainen slammattu pinta. Ja suuluukuvaihtoehtoja löytyy useita. Nämä uunit on tehty energiakivestä. Kivi syntyy siten, että metallikivi murskataan ja valetaan sen jälkeen energiakiveksi. Murskaamalla varmistetaan kiven tasalaatuisuus ja poistetaan luonnonkivelle ominaiset halkeilut. Takan yläpuolelle voidaan sijoittaa kätevästi myös tällainen uuni, kuten näissä kannus- ja kastelitalojen ratkaisuissa on tehty. Tässä tapauksessa leivin uuni on käännetty 180 astetta, jolloin takan suuluukku osoittaa olohuoneeseen ja uunin keittiöön. Näin tulisijaa voidaan hyödyntää paljon tehokkaammin. Varaava tulisija kannattaa rakentaa jokaiseen pientaloon. Myös sellaiseen, jossa sitä aiemmin ei ole ollut. Takka on oivallinen lisä ja varalämmitysmuoto. Yhdellä pesällisellä puita lämmittää taloa jo pitkään. Yksi tulisija riittää 40-60 neliömetrin huonetilan lämmittämiseen. Sellainen käsitys, että pienrakennusten ovissa ei tapahdu vuosittain mitään uutta, ei pidä alkuunkaan paikkaansa. Esimerkiksi näissä Toijalan oviteollisuuden AVEC-ovissa on paljon pieniä muutoksia. Muun muassa ulko-ovista naulattavat lasituslistat puuttuvat kokonaan. Se on yksi osa, mikä ovesta useimmiten ensimmäisenä rapautuu, on tämä lasituslista. Ja me olemme kehittäneet tuotteen, jossa ulkopuolella ei ole ollenkaan näitä listoja. Ei ole jiirejä nurkissa, ei nauloja, ei ruuvia, ei saumoja. Silloin tuote pysyy hyvänä. Sisäpuolella on lista, mutta siellä se lista on sitten sateen ja auringon suojassa. Ovia hankittaessa huomion kannattaa kiinnittää ennen kaikkea oven materiaalin paksuuteen. Samoin siihen, kuinka ovi on maalattu. Tämä puolikiiltävä maalaus, joka näihin AVEC-oviin maalataan, sehän teetättää tehtaalla paljon enemmän työtä kuin tavallinen himmeä maalaus, mutta se antaa loppukäyttäjälle sen edun, että ovi on aina hyvä pitää puhtaana. No käsimaalauksella saadaan maali joka kohtaan. Tehdasmaalaus jättää usein nämä ovessa olevat epäjatkuvuuskohdat vaille maalia ja silmin voi erottaa sieltä pohjamateriaalin. Jos ihmisen silmä sen materiaalin näkee, niin vesikin sinne löytää tiensä. Oven tärkein tehtävä on tietysti pitää kylmä ilma ulkona. Suomessakin puhutaan tällaista K-arvosta ja sehän mitataan eristeen kohdalta ja se on hyvin harhauttava luku, jos on lasiaukollisia ovia esimerkiksi. Vaativissa olosuhteissa kehottaisin ihmisiä selvittämään tämän eristemateriaalin lisäksi lasitusvahvuudet sekä tiivistykseen. Tiivisteitä on tuulikaapittomissa tiloissa syytä olla 2 ja niiden tulee olla eri kynteissä, eli niiden väliin on syytä jäädä ilmaa. Muuten niistä tai sitä toista tiivistestä ei ole mitään hyötyä. Kattoikkuna tuo lisämahdollisuuden huonetilan suunnitteluun. Jos me laitetaan kattoikkuna, niin me saadaan näitä yläkerran tiloja niin aivan toisella tavalla suunniteltua nämä huonetilat sinne. Koska nyt me saadaan sitä luonnonvaloa juuri sinne, minne me halutaan. Nämä ikkunat on avattavia, niitä pystytään pesemään ihan normaali ikkunan tavoin. Ja toisekseen, että kun nämä tulee suoraan noihin kulmaraudoilla kattotuoleihin kiinni, nämä ei vaadi mitään erityisrakenteita.
mikä merkitsee, että tämmöisen kattoikkunan asentaminen on suhteellisen edullista. Velux-kattoikkunoita on tehty jo reilut 50 vuotta ja markkinoitu lähes jokaiseen maailman maahan pohjoisen Grönlannista etelän Australiaan saakka, joten kokemusta on kaikista ilmasto-olosuhteista. Kattoikkunat soveltuvat parhaiten harjakattoiseen taloon, jossa katon kaltevuus on vähintään 15 astetta. Nämä saadaan toimimaan sillä tavalla, että tämä kattoikkuna ja kate yhdistetään tämmöisellä alumiinisella pellityssarjalla täysin vesitiiviiksi. Ja tämä alumiininen pellityssarja takaa sen, että se on täysin säänkestävä. Ja kun se on kerran sinne saatu vesitiivisti, niin se on, voi sanoa, sitten niin loppujan vesitiivisti. Eli tämä tiiveys ei ole minkään kumitiivisteen tai silikonin varassa. Kattoikkunan voi asentaa toki vaikka itse. Mutta aina kun katon läpi mennään, on syytä olla huolellinen ja noudattaa tarkasti annettuja ohjeita. Tämä läpivienti, kun se lähtee ikkunasta huonetiloihin päin, niin se tulisi tehdä sillä tavalla, että tämä alareuna tulisi kohti suoraa lattiaa ja yläreuna tulisi lattian suuntaisesti. Tällöin me saadaan huomattavasti enemmän valoa sisään, me päästään esteettömästi ikkunan luokse ja samoin sitten lämmin ilmakierto heti tästä ikkunan alareunasta niin on täysin esteetön. Asuntomessukohde numero 18 on aravalainoitettu pientalo, joka on rakennettu metritavarasta paikan päälle. Tässä talossa näkyy niin suunnittelijan, rakentajan kuin tulevien asukkaiden sormenjälki. Tämä talo on sellainen, että tämä on tehty viimeistä piirua tarkasti niin kuin asiakkaan toiveiden mukaan. Jos on oma toiminen rakentaja, niin sehän on hänelle niin kuin ihan ratkaisu tällainen, että rakennusaikana on monia työvaiheita, mitä asiakas pystyy itse suorittamaan. Että ei välttämättä tarvita ammattimiestä, vaan hän pystyy omatoimisesti, jos annetaan hyvät neuvot. Tällaisessa talossa on reilut 2000 työtuntia, joten pitkäjännitteisyyttä kodin rakentaminen vaatii. Rakennukselle tärkeät työvaiheet perustuksesta vesikattoon on hyvä jättää urakoitsijan tehtäväksi. Kyllä näin on ja se pitäisi tapahtua mahdollisimman nopeasti. Ja riippuu rakennusajankohdasta, että milloin tämä kohde aloitetaan. Että mitä myöhemmälle syksyyn mennään, niin sen tärkeämmäksi tulee tämä vesikattovaihe. Pitää saada nopeasti ja talo niin kuin sää suojaa. Tämä rakennustoimisto K. Moision urakoima pientalo täyttää aravanormit. Se näkyy neliöissä. Eli silloin on nelihenkisen perheen maksimi arava. Asuinpinta-ala on 109,5 neliöä. Että silloin tulee neliöt vastaan suunnittelussa ja pyritään toteuttaa huoneratkaisut ja sen mukaan. Että kyllä nykyään arava antaa aika vapaat kädet, että kyllä vähän rajoittaa, että ei mitään niin suurta luksusta, mutta kyllä nykyään ihan sellaiseen mukavan asunnon voi jo suunnitella aravatasollakin. Varsin varteen otettava ratkaisu, mikäli peukalo ei satu olemaan keskellä kämmentä. Pietarsaaren asuntomessujen suosituin piha- ja jalkakäytäväkivi on tämä Reikäbetoni Ky:n herraskartanokivi. Kiven idea tulee Keski-Euroopasta, jossa se on myös erittäin suosittu. Se on semmoinen vanha näköinen, että se on tehty vanhan näköiseksi, että saa se luonnonkivi jäljitelmä tai se luonnonkivi niin kuin ilmiö siihen. Herraskartanon kivi on nelikulmainen ja molemmin puolin samanlainen, joten se voidaan tarvittaessa vaikka kääntää. Voidaan käyttää molemmin puolin, että katso aina se, mikä on nätin puoli, sitten käyttää sitä. Ja sitten se on toinen hyvä puoli tässä näin, että jos se joskus sattuu, että tulee joku semmoinen auto, mitä öljy vuottaa niin kuin ulos. Se tulee aina semmoisia leikkiä ja ne ei, se on vaikea saa ne pois. Mutta sitten voi ottaa ylös tää kiviä niin kuin vaita puoli. Herraskartanon kivi muistuttaa läheisesti luonnon kiveä, mutta on monilta ominaisuuksiltaan parempi. Esimerkiksi sen asentaminen käy helposti. Jos se on tavallaan uusi piha, sitten pitäisi laittaa semmoinen sora kerros 15 senttiä noin. Ja sitten semmoista asennushiekko niin sanottua 3 senttiä. Ja laittaa rimoja ja niin kuin vedettä, että se tulee ihan tasaiseksi. Ja se hiekka pitäisi olla löysä. Sitten niin kuin vaan ladattaa niitä kiviä sen päälle. Ja sitten semmoinen jyrä ja vibra, niin kuin vibratta päällä. Sitten se tulee ihan tasaiseksi.
Toinen suosittu Reikäbetoni Oy:n uutuustuote on tämä R-kivi, jonka käyttömahdollisuudet ja sovellutukset ovat lähinnä omasta ideoinnista kiinni. Tässä ruotsalaisen talotehtaan haaste suomalaisille. Talo pystyyn 5 viikossa 3600 markan neliöhintaan. Meidän kauppaidea, tuotantoidea on, että teemme erittäin tehokkaalla tuotannolla ostajille täysin sisäänmuuttovalmia taloja, eli niin sanotulla avaimekäteen systeemillä. Älvsby-talot on ylivoimaisesti Ruotsin suurin talotehdas. Talot valmistuvat tehtaalla sarjatuotannossa aivan samoin kuin autot autotehtaassa. Talotehtaan puolelta tulee perustuksen tekijät ja pystyttäjät ja sähkömiehet ja putkimiehet ja maalarit ja mattomiehet ja lopussa huoltomiehet. Ja kaikki ovat nimenomaan meidän palkkalistalla, että talotehtaan työssä. Normaali rakentajahan yleensä tekee sillä tavalla, että vaikka nyt tekee timpurityöt itse, jos pystyy tekemään, niin kuitenkin ottaa sinne työpaikalle sähköfirma, putkifirma, mattoliike, ja siellä on tietysti silloin monta urakoitsijaa mukana siinä hankkeessa, ja jokainenhan pitää saada siitä rakentajasta voitonsa pois. Että tämä on yksi kauppakumppani ja sillä tavalla edetään. Tämä asuntomessukohde numero 21 valmistui 5 viikossa. Talot pystytetään aina 5 viikossa. Se on sellainen organisaatio meillä, että se toimii aina samaan malliin, että talon pystytystyö valmisesta perustuksesta, jonka me myöskin teemme, se on noin viikko. Sen jälkeen pidetään 2 viikkoa niin sanottua kuivatusaikaa, milloin ostaja voi tehdä itse takat ja sellaista. Ja sen jälkeen tulee meidän puolta sitten maalarit ja mattomiehet ja taloon yleensä 4 viikon päästä, mutta sanotaan nyt 5 viikon päästä aina sisäänmuuttovalmiina. Ja silloin, kun se on sisäänmuuttovalmiina, se on ihan verrattavissa siihen, että perhe muuttaisi johonkin vuokra-asuntoon. Eli siellä on matot ja tapetit ja keittiön kaapit ja koneet. Niitä saa toki valita itse totta kai, mutta kaikki kuuluu siihen hintaan, että verhotangojen hankkiminen ja kiinnittäminen vaan puuttuu. Tämän messutalon hinta on todellakin vain 3600 markkaa neliö. Se on tyypillinen talo suoraan meidän valikoimasta ja sen tuotantokustannukset on 3600 markkaa per neliömetri. Ja se kuvaa aika paljon meidän hintoja, että jos yksinkertaistaan, niin meillä maksaa yksikerroksinen 100 neliömetrinen talo, missä on 3 makuuhuonetta, riippuen vähän varustustasosta, 360 000 390 000 markkaan. Että siellähän pääsee sellaisen 4 metrihintaan, joka on aina alle 4000 markkaa. Ja vielä vinkki lapsiperheille. Tällainen 1,5-kerroksinen talo, jossa on kylmä ullakkotila, maksaa vain 20 000 markkaa enemmän kuin 1-kerroksinen, mutta josta myöhemmin perheen kasvaessa löytyy helposti lisätilaa. On 1 tai 2 lasta alle 6-vuotiaita, niin perhe pärjää alakerran makuuhuoneessa useita vuosia, jos alhaalla on 2 tai 3 makuuhuoneita. Mutta silloin, kun lapset kasvaa, niistä tulee väkisin teini-ikäisiä ja kun odottaa 10 vuotta, niin kyllä ne rupeaa olemaan teini-ikäisiä. Ja silloin tilan tarve on suhteellisen lyhyessä ajassa, sanotaan 10-15 vuotta, se tilan tarve lapsiperheessä on aikamoinen. Ja silloin on erittäin järkevää, että talo on 1,5-kerroksinen, koska silloin voidaan laajentaa yläkertaan. Tämän huoneiston sisustuksen on suunnitellut ja toteuttanut asuntoministeri Pirjo Rusanen. Vanhojen kaakelijunien suosio kasvaa jatkuvasti. Kysynnän voimakas lisääntyminen johtuu osittain kaakeliuunien uudesta tulemisesta ja siitä, että vanhoja kiinteistöjä ja rakennuksia saneerataan yhä enemmän. Nämä kaakeliuunit ovat ruotsalaista alkuperää. Grundspisen on valmistanut näitä uuneja jo 15 vuotta ja tehnyt niitä yli 20 000 kappaletta. Ennen vanhaa näissä oli tiiltä, nykyään käytetään luonnonkivin materiaali näissä.
jotta tämä varaava ominaisuus olisi paras mahdollinen. Uuni on todella tehokas ja sen tehoa lisää vielä takkasydän. Tämä tarkoittaa sitä, että tämmöinen varaava uuni on aika hidas, mutta takkasydän tavallaan poistaa sen hitauteen. Kaakeliuuneista löytyy monenlaisia malli- ja pintavaihtoehtoja. Voi sanoa, että nämä uunit hyvin pitkälle on kopioita näistä vanhoista uuneista, mitä ehkä tässä vuosisadan alussa valmistettiin. Nämä kuvassa olevat kaakeliuunit tuomaan pietasaarelaisyritys Fasar Fix. Ovi on rakentamisen yksi tärkeimmistä elementeistä. Ovi tervehtii ensimmäisenä kylään tulevaa vierasta. Se on myös tekijä, joka ratkaisee pitkälti sen, kuinka sisustamisessa onnistutaan. Tässä Siporex-talossa on Viitapuu Oy:n tekemät ovet. Nämä ovet kuuluvat harmoniseen 9 oviperhettä käsittävään mallistoon, jonka valmistus aloitettiin vuonna 1991. Mallisto on suunniteltu yhteistyössä professori Antti Nurmesniemen kanssa. Harmoninen oviperhe tarjoaa rakentajalle paremmat mahdollisuudet yksilöllisiin ja yhteneviin ratkaisuihin. Oviperhe käsittää pääoven, puutarhanoven ja autotallin oven lisäksi sisustusoven. Myös eri oviperheiden ovien yhdistäminen on mahdollista. Suomalainen oviteollisuus panostaa nyt vientiin, josta kasvua voidaan odottaa. Viennin huonoon tulokseen vaikuttaa omien mahdollisuuksien alarvioiminen ja toisaalta kotimaan kysyntään tyytyminen, joka voimakkaan rakennusbuumin aikana riitti. Viitapuu vie ovia Euroopan lisäksi Japaniin saakka. Vienti viime vuonna oli noin 25%. Nyt tuota prosenttia yritetään vähitellen kasvattaa 40. Yhdet kaikkien aikojen parhaat asuntomessut päättyvät ensi sunnuntaina. Täällä Pietarsaaressa kaikki on loksahtanut kohdalleen. Ilmatkin. Ensi kesänä asuntomessut järjestetään Karjalassa, Joensuussa, ja jos ennakkotietoihin on uskominen, siellä on tulossa yhtä monipuolinen ja värikäs tapahtuma kuin täällä Pietarsaaressa. Messun järjestäjätkin ovat tyytyväisiä. Jossain ennakkotiedoissa ollut 150 000 arvioitu kävijämäärä saattaa rikkoutua sunnuntaina. Messujärjestäjien puolesta tietysti on helppo hymyillä tässä vaiheessa, kun messut ovat onnistuneet. Yleisötavoitteet on saavutettu ja yleisö on tyytyväinen ja meidän näytteille asettajat, meidän tärkeät asiakkaat, he ovat tyytyväisiä. Ja näytteille asettajien tyytyväisyyteen tietysti vaikuttaa se, että on paljon yleisöä, mutta myös se, että täällä asunnot ovat myyty ja tänne ei jää tyhjiä asuntoja asuntomessujen jälkeen.